Eikö hetkinen, joo. No niin, täällä ollaan nyt sitten videokuvaustoiminnolla, lähdetään liikenteeseen. Tää on muuten yllättävän näpsä tää IP:n kamera pitää. Se on ihan mukava, joo. Joo. Ja mahtuu povariin ja kyllä. Kaikkialle. Että täällä ollaan ajamassa ja tämmöisellä porukalla, että IP ja Mr. Ile ja sitten Anselmo Veltheimikin siellä näkyy ja pojat siellä terroristeina takapenkillä ja Sandelsio. Koffia. No niin. Onko kylmää koffia? Lämmintä. Täällä on lämmintä, mutta ei kun kylmää täällä etupenkillä, mutta lämminkään nopeammin päähän. Joo, lihapullot on siellä. 10/10 lihaa. Joo. Tai 5/5. 5/5, joo. Eikä tarvitse hillata, kun syö vain. Pikku pöhdeen. Jeps. Joo, mutta ei mitään, palataan taas. Tässä lyhyt matkapäivitys vaan. Onko IP:llä jotain lisättävää? Ei mitään, hyvät on tunnelmat mennä erämiittiin. Joo. Ja nopeusrajoituksista pidetään huolta. Tässä on tosi kyllä satasen rajoitus, mutta tuo rekka menee rekka vähän hitaammin. Jumittaa meitä, joo. Tässä on muuten kyllä ihan satasen tie on. Joo. Femma tiellä. Kyllä. Mutta ei mitään näihin kuja näihin tunnille.